varmasti niitä tuetaankin kyllä siinä. Silti ne ei ole niinku pitkä joka asiassa. Ja sitten se niinku ihan toi sama, mitä on koko ajan sanottu, että on sata varmaan, että Venäjällä on kyllä se osu NATO-maahan. Juu. Se on niin sata varmaan. Kyllä se näin on. Se on aina. Parikymppinen ukrainalainen pistää repupykälä ja lähtee sotaan ja samaan aikaan 20 syyrialainen nuori mies lähtee kysyä, että missä on Kela. Just näin. Näin se on valitettavasti ollut. Se on vähän mentaliteetti erilainen. Onneksi Suomessakin on vaikuttaa siltä, että on sitä on edelleen. Maanpuolustustahto.